Lähes vuosi korona-arkea takana. Kysyimme vuoden 2020 lopuksi menestyyrittäjänä tutkimuksessa, miten yrittäjillä menee, miten liiketoiminnalla on sujunut ja kuinka he ovat selvinneet koronaviruksessa. Mitä kertoivat yli 1300 yrittäjäpäättäjää? Haastateltavana työkykyjohtamisen kehittämispäällikkö Katja Ekman. Tammikuun lopussa poistuu konkurssisuoja ja tämä asetettiin keväällä tämän koronaviruskriisin takia. Nyt on ollut ilmassa pelkoa konkurssiaallosta jo pidemmän aikaa. Katja, tutkimustulosten mukaan näyttää kuitenkin siltä, että vain 4% yrittäjistä on huolissaan konkurssista, vaikka liiketoimintaan on vaikuttanut korona melko tavalla. Yli 70% ei pidä konkurssia vakavana uhkana. Mitä ajatuksia tämä herättää sinussa? Joo, siis tämä oli todella yllättävä tämä tulos. Tietysti positiivinen sellainen, että onhan se hienoa, että jos yrittäjät kokee, että konkurssiuhka on noinkin pieni. Tietysti mietityttää se, että onko tässä jonkin verran tällaista niin kuin yltiöpositiivisuutta ajattelussa ja onko siihen ehkä mahdollisesti vaikuttanut se, että valtio on esimerkiksi tukenut taloudellisesti aika huomattavastikin. Mutta sitten taas toisaalta, että kyllähän siellä on ihan tämmöisiä faktatekijöitä. Toisaalta ne voi olla niitä taloudellisia asioita, eli siellä on siis velkarakenne on terve, ei ole huomattavia velkoja, eli on tavallaan niin kuin se taloudellinen asema vakiintunut. Ja sitten siellä on niin kuin sitä semmoista puskuria myöskin, eli näitä tämmöisiä ihan niin kuin perusasioita. Toinen mikä on niin, että ollaan pystytty ehkä sitten luomaan tällainen niin kuin jo vakiintunut asema markkinoilla, ja myöskin sitten se, että se asiakaskunta on vakiintunutta, eli tulee näitä tällaisia niin kuin mainetekijöitä, jotka selkeästi sitten tässä ratkaisee. Ja sitten tietysti tietyt toimialat niin on pystyneet sit luoviin tilanteessa, että koetaan, että ollaan löydetty sit sitä bisnesrakoa ehkä, missä on päästy sitten sitä omaa liiketoimintaa kehittämään. Tutkimustuloksista kävi ilmi, että joka kolmas yrittäjä, heillä on työkyky huolestuttavalla tasolla. Tämä kuulostaa aika hälyttävältä. Onko normaalia, että näin moni yrittäjä kokee alentunutta työkykyä vai näkyykö tässä ehkä korona? Jos mietitään näitä tuloksia ihan vuosia taaksepäin, eli vuodesta 2014 on tehty tätä menestyyrittäjänä tutkimusta. Ja siitä lähtien itse asiassa juuri tämä tulos on aika lailla tasaisesti heikentynyt. Mä uskon, että totta kai jonkin verran siinä varmasti näkyy korona. Mutta se ei ole ainut todellakaan selittävä tekijä. Et mä jopa sanoisin, että tässä on tällainen niin kuin muuttuva työelämä, muuttuva toimintaympäristöilmiö. Eli totuus on se, että kilpailu kiristyy. Ja myöskin siis tarve sille, että miten sitä omaa toimintaa tulee kehittää asiakasvaatimusten mukaisesti myöskin. Ja sitten tietysti se, että mitä markkinat ylipäätään odottaa. Ja se, että pystytäänkö vastaamaan niihin odotuksiin, koska tämä on todella nopea tämä sykli, millä tämä kehitys tapahtuu. Eli tavallaan se yrittäjän semmoinen niin kuin mukana pysyminen tässä ajassa ja kehityksessä, niin se on varmasti tässä myös yksi sellainen näkyvä tekijä. Että ei mennä enää sillä, millä aikaisemmin on mahdollisesti menty, että on todella hyvä tuote tai hyvä palvelu, joka niin kuin itsessään sitten myy, vaan nyt täytyy olla muitakin taitoja, osaamista, kykyä ehkä vaikka muuttaa se koko toiminta digitaaliseksi, mikä aikaisemmin ei esimerkiksi ole. Eli ehkä myöskin tällaiset tekijät saattaa näkyä siinä sitten niin kuin ihan stressimomenttina. Joo. 40% vastaajista kertoi kokevansa pitkittynyttä haitallista stressiä. Miten tällainen pitkäkestoinen stressi voi vaikuttaa yrittäjään ja hänen liiketoimintaansa? Jos tämä stressi on todellakin sen tyyppistä, että siinä ei ole enää tätä työn imua, ei koeta enää sitä semmoista mielekkyyttä, silloin se todellakin vaikuttaa itse yrittäjään ja vaikuttaa totta kai sitten myöskin suoraan siihen liiketoimintaan. Niin työn imuhan on siis sellainen, joka suojaa nimenomaan sitä yrittäjää tai ylipäätään henkilöä siltä haitalliselta stressiltä. Tämä on tietysti niin kuin hyvä huomata, että milloin se stressi alkaa olla sillä tasolla, että se todellakin heikentää sitä työkykyä ja se ei ole enää hyväksi henkilölle itselleen. Ja sitten miettiä niitä keinoja, että miten sitä voisi
edistää ja miten hakea vaikka siihen sitten apua. Katja, sulla on itselläkin yrittäjätaustaa. Miten yrittäjä voi hallita stressin tunteita? No ensinnäkin siihen yrittäjyyteen hän kuuluu se semmoinen, että stressi on läsnä aina aika ajoin ja oikeasti tulee niin kuin ikään kuin tiedostaa se, että se on ja kuuluu siihen yrittäjyyteen ja myöskin se, että niitä pystyy oikeasti hallitsemaan jollakin tasolla. Ja ehkä se on niin kuin tärkeintä, että sulla on niin kuin riittävät verkostot, joiden kanssa sä pääset tätä asiaa niin kuin käsittelemään ylipäätään. Ihmisiä, jotka niin kuin tuntee tavallaan että niin kuin taustoja ja tietää, että mitä se on se liiketoiminnan pyörittäminen ja mitä vaikkapa on se yrittäminen. Tai sitten liittyen ne nyt sitten mihin asioihin ne stressitekijät, niin vähän sen mukaisesti. Mutta kyllä mä sanoisin, että ne verkostot. Ja sitten toinen, mikä on mielestäni äärimmäisen merkittävä yrittäjyydessä, on se, ja mikä todellakin vaikuttaa siihen myöskin stressiin. Ymmärrys siitä, että joskus täytyy ehkä jopa tehdä sellaisia muutoksia siihen omaan liiketoimintaan ja niihin suunnitelmiin ja vaikka sitten siihen strategiaan. Ja jättää pois ne, mitkä on itselle ehkä vähän tämmöisiä haasteellisempia tai sille liiketoiminnalle haasteellisempia toteuttaa, vaikka siis ihan toiminnan osa-alueita. Ja keskittyä niihin, missä me ollaan todella hyviä, mitkä me hallitaan ja osataan. Koska silloin, kun sä jätät pois jotain ylimääräistä, sellaista, mitä sä et itse ehkä hallitse, niin se luonnollisesti myös vähentää niitä stressitekijöitä. Näistä tutkimustuloksista selvisi, että korona-aikana yrittäjä on auttanut selviämään erityisesti hyvä tunnettu se maine, nopea ja joustava reagointitilanteeseen sekä yrityksen yhteistoiminnallinen ja avoin luottamuskulttuuri. Talousasiat sen sijaan jäi selvästi vähemmän merkittäviksi tuloksissa. Miksi juuri nämä asiat on olleet ratkaisevia ja onko näillä ehkä jotain yhteistä? On varmasti yhteistä. Et mä sanoisin, että tämä liittyy hyvin pitkälti tämmöiseen niin kuin johtamiskysymykseen, että miten johdetaan esimerkiksi liiketoimintaa, miten johdetaan ihmisiä, miten johdetaan ylipäätään vaikka kulttuuria ja kokonaisuutta ja myöskin vaikka sitä työkykyä. Mutta mä sanoisin, että maine ja tunnettuus, nehän on todellakin siis sellaisia, mitkä on tehty pitkän ajan saatossa ja pitkän ajan kuluessa. Ja sulla on todella, niin kuin mä tuossa alussa mainitsin, niin vaikkapa se vakiintunut asiakaskunta, eli sulla on aika lailla taattua myyntiä tietyllä tavalla. Ja sitten toisaalta se, että mikäli siellä yrityksessä vallitsee sellainen kulttuuri, puhutaan tämmöisestä avoimesta kulttuurista ja niin kuin juuri sanoit, tämä yhteistoiminnallisuus. Eli siellä pystytään keskustelemaan, siellä pystytään vaikkapa yhdessä niitä asioita suunnittelemaan ja miettimään. Ja kun on tällaisia niin kuin kriisitilanteita, vaikeita muutostilanteita, joissa täytyy tehdä niin kuin asioita ehkä hyvin uudella tavalla, niin se jopa, että siellä pystytään ottamaan mukaan henkilöstöä, kysytään ja kuullaan heidän ideoitaan ja erityisesti silloin, kun siinä puhutaan tämmöisestä yhteistoiminnallisuudesta, niin myöskin henkilöstö ymmärtää ja joustaa. Eli joustetaan puolin ja toisin. Et nämä on varmasti vahvasti juuri sellaisia asioita, jotka sitten niin kuin tällaisessa tilanteessa helpottaa eteenpäin menemistä ja myöskin tekemään sitten erilaisia ratkaisuja. Mutta kyllä mä sanoisin, että ihan ehdotonta on se ketteryys, eli tavallaan se muutokseen reagoiminen. Se, että pystytään reagoimaan hyvin nopeasti. Uusi vuosi on alkanut. Äänenpainot taloudesta on ehkä varovaisen optimistisia. Meillä on kuitenkin vielä pitkä matka kattavaa rokotesuojaa ja rajoituksetkin saattaa tässä vielä muuttua äkillisesti. Mitkä 3 neuvoa antaisit yrittäjille vielä tässä tilanteessa? No mä sanoisin, että nyt mahdollisuuksien mukaan analysoida sitä, että mitä markkinoilla tällä hetkellä tapahtuu ja mitä mahdollisesti voi tulla tapahtuun. Vaikkapa nyt sitten puhutaan näistä megatrendeistä, niin että miten ne tulee vaikuttaa siihen omaan liiketoimintaan. Eli
vähän niin kuin jo ennakkoon, etupeltoon niin sanotusti, niin otetaan niitä askelia ja voidaan tehdä vaikka sitten ihan mukauttamistoimia siihen omaan niin kuin bisnekseen siitä näkökulmasta. Tämä edellyttää usein myöskin sitten sitä, että osaamista kehitetään, ihan omaa yrittäjäjohtamisosaamista, mutta myöskin sitten henkilöstön osaamista. Ja sitten tietysti se, mitä tuossa aiemminkin mainitsin, eli kyllä mä niin kuin olen hyvin vahvasti sitä mieltä, että strategia kannattaa tarkastella uusin silmin. Eli millaisia tavoitteita on asetettu sille omalle liiketoiminnalle ja ehkä tehdä vähän jotain niin kuin suunnan uudistuksia ja muutoksia toimintasuunnitelmien näkökulmasta. Nämä on kuitenkin sellaisia asioita, että vaikka nämä on tällaista niin kuin ihan bisnekseen liittyvää niin sanottua kovaa faktaa, niin kun puhutaan yrittäjän jaksamisesta ja hyvinvoinnista, niin kyllä ne pitkälti on niin kuin siellä niitä taustatekijöitä, jotka tulee tai niin kuin tukee tulevaisuudessa sinua niin kuin yrittäjänä. Et kun sulla on liiketoiminta hallussa ja sinulla itsellä on se hallinnan tunne siitä, niin kyllä ne niin kuin tukee myöskin sitten niin sanotusti sitä työkykyä. Mutta sitten kolmantena mä sanoisin sen, että yrittäjänä ja johtajana niin on äärimmäisen tärkeää ottaa aikaa itselle myöskin, vaikka se on todella haastavaa välillä. Tiedän, että aikataulut on todella tiukkoja ja ne paukkuu, mutta että otetaan sitä semmoista niin kuin luovaa aikaa, koska on äärimmäisen tärkeää, että sitä on sitä aikaa kehittää ja sitä omaa toimintaa niin kuin suunnitella ja suunnitelmallisesti sitten niin kuin viedä eteenpäin, eli tämmöistä omaa aikaa ottaa siihen. Tietysti siis yrittäjän näkökulmasta se, että tehdä niitä asioita, mistä sä saat itse virtaa ja voimaa ja boostia, eli mitkä on sulle hyvin tärkeitä, siis nimenomaan, ja nyt puhutaan vapaa-ajasta, ja muistaa, että kuitenkin sitä vapaa-aikaakin on oltava, ja sille on äärimmäisen tärkeää ottaa aikaa. Se lisää jaksamista myöskin ja tukee sitten sitä. Kiitos Katja. Kiitoksia.